numero 2. No niin, päivää kaikille. Mun nimeni on Tuli Osman Klotti. Mä toimin Vuosaaren paikallisyhdistyssihteerinä sekä kansallistyvyspalveluiden puheenjohtajana. Tämä aloite, mikä nyt hyväksyttiin tuolla Rovaniemen puoluekokouksessa, niin se lähti sellaista ajatuksesta liikkeelle, että meitä häiritsi tällainen niin kuin, suoraan sanottuna kieliapartheid, jossa eri kieltä puhuvat niin kuin, laitetaan oikeasti eri taloihin ja he eivät saa olla niin kuin, yhteyksissä. Että mä en oikein ymmärrä, että onko siinä ruotsin kielestä tällaista niin pelottavaa, että se jollain tavalla niin kuin, saastuttaisi nuoria, jos suomen kielestä ja ruotsin kielestä olisi niin kuin, samassa. Että onko se niin kuin, vähän sama juttu kuin tyttöpöivä poikabakteerit? Sitten Yrjö. Niin. Sopii kai, että sinuttelen tässä. Toki. Tervehdys minunkin puolestani. Tosiaan Kokkolasta, joka on kaksikielinen kaupunki. Siellä on 4 000 asukasta ja 13,5% on ruotsalaisia. Oma taustani on pitkä koulualalta. Olen ollut tuntiopettaja, yläasteen rehtorina, lukion rehtorina, myöskin tehnyt tietynlaisen esiselvityksen maakuntaliitolla Keski-Pohjanmaalla. Ja tämä ruotsikysymys on minun historiassa pitkän aikaa sitten alkanut kehittymään siihen suuntaan, että tämä ehdoton ruotsin suosiminen lainausmerkeissä on niin kuin kärsinyt kyllä inflaatio. Ja mä toisin esille tähän alkuun kolme asiaa, siis yleisesti ja sitten vielä tiettyä terminologiaa. Me olemme tosiasioiden käsittely otettu kokoomuksen tällaiseksi yhdeksi valtakunnan alueella vaikuttavaksi tunnussanaksi. Toinen asia, me olemme tulevaisuusristeilyllä, merkittävä asia. Ja eilen ainakin yhdessä tilaisuudessa niin Katainen mainitsi tämän innovaatio iäkkäämpien ihmisten osalta. Oikeastaan kaikki nämä asiat liittyvät sillä tavalla Suomen tulevaisuuteen, että ei riitä, että me puhumme pelkästään kieliasiasta. Tämä koskettaa kokonaan meidän varhaiskasvatusta, peruskoulua ja jatkoäiti. Kolme sanaa. Sivistys. Ansiokkaasti nuorten aloitteessa puhuttiin siihen, että meillä on vanha käsitys. Onko se 60-luvulta, 70-luvulta sivistyskäsite. Ja tänä päivänä, jos ajatellaan, niin en enää kyllä hyväksy tätä käsitystä. Ja ehkä monet muutkaan eivät sitä sisäistä sillä tavalla, että jos sen perusteella nuoria koulutetaan, niin meillä on jollakin lailla vinoutunut tai jämähtänyt tämä tulevaisuusajattelu. Ja sitten kolmas asia on oikeastaan tämä avoimuus. Äskettäin julkaistiin kansainvälinen tutkimus avoimuudesta. Suomi sijoittui muistaakseni 3. tai ainakin 5. parhaan joukkoon. Ruotsi oli 30. Ja nyt jos ajattelee Suomen tilannetta, niin aika erikoista se, että Kokkolassa on ryhmiä, jotka eivät tule toimeen suomalaisten kanssa. Yhden esimerkin tässä kerron ja sitten voin lopettaa tämän ensimmäisen puheenvuoron. Meillä on homekouluja, 3 kappaletta, isoja kouluja. Sieltä piti siirtää oppilaita sitten väliaikaisiin tiloihin siis sijoittaa ja niitä tiloja jouduttiin vuokraamaan. Ruotsinkielisen koulun rehtori ilmoitti, siellä oli luokkatiloja tyhjänä, että sinne ei voi tulla suomenkielisiä ryhmiä. Ja esimerkiksi mä istuin osaston kokouksessa, mä suutuin, että on se nyt sukkelaa, että ei kaupungin tiloihin, koulutiloihin voi suomenkielistä ryhmää viedä, että me maksamme vuokraa jonnekin. Ja se sitten on kyllä lauennut se, että siellä on nyt 2 suomenkielistä ryhmää. Mutta että tilanne on aika erikoinen, kyllä me tarvitsemme muutoksia. Olisin kuullut sinusta kysyä tuosta pikkasta. Käydään ensin tämä kierros läpi ja sitten lähdetään. Eli annetaan tuonne Samuelille puheenvuoro, miltä se Vammalan seudun ruotsinkielinen tilanne vaikuttaa. Ole hyvä. Niin, tässä keskustelussa on tullut jo vahvasti esiin sekä aatteellisuutta että osaamista, joten mullekaan jäi sitten lähinnä pragmatismi itselleni. Olen perheenisä umpisuomenkielisessä Sastamalassa. Ja meidän kuntamme haluaisi kehittää erilaisia kielikylpyvaihtoehtoja kouluun, koska meidän pitää kilpailla muiden kuntien kanssa. Oppilaiset saadaan omat oppilaat
oppilaat edes pysymään omassa kunnassa ja toisaalta toimin yrittäjänä nyt lähitulevaisuudessa varsin monessa kaupungissa Suomessa ja mua kiinnostaa erityisesti sitä kautta, mikä meidän työvoimamme kielitaito tulevaisuudessa on. Eli mä koitan pohtia tätä kysymystä nyt ihan puhtaasti käytännöllisiltä kannalta, mitä mä haluan lapsilleni ja mitä mä edellytän työntekijöiltäni. Joo, sulla on joku kommentti, niin ole hyvä. Joo, no tota, sun nykyinen, kun sä kysyit tämän asian, että pitääkö oikeasti paikkansa, että tota, siis rehtori niin näki sillä tavalla, että samaan koulurakennukseen, niin kun Suomen kiusa koululla on niin home-ongelma, niin hän näki sen niin merkittäväksi, että ei saa suomenkieltä äidinkielellä puhua ja oppilaat tuoda ollenkaan niin samaan kouluun pois homeen jalosta. Kyllä, nimenomaan näin. Ja yksi jäsenryhmässä puolsi tätä rehtorin ratkaisua, että ei voi sekoittaa suomen kieltä puhuvia ja ruotsin kieltä puhuvia. Eli hän ymmärsi täysin tämän rehtorin esityksen. Siis voidaanko tästä joku vetää sellainen johtopäätös, että suomen kieli on niin kuin vakavampi terveydellinen ongelma kuin home-itiöt? Jos multa kysyt, niin minusta täytyy hiukan ihmetellä oikeastaan koko suomalaista systeemiä. Meillä on 95% suomalaisia, paljon 5% ruotsinkielisiä, ja heistä suurin osa osaa suomea. Ja meillä edellytetään sitä, että palvelut täytyy saada ruotsinkielisenä. En ymmärrä sitä, että 95% koko maan asukkaista on luettava sen takia ruotsia, että tätä 4-5% voidaan palvella, josta osaa jo hallitsee suomen kielen. Mulla liittyy tähän sitten muutamia esimerkkejä muitakin. Näetkö sillä tavalla kuitenkin, että se ruotsin kielessä sama palvelu on tärkeää? No, kaikkien meidän kansalaisten palvelu on tärkeää, mutta yksi kansanryhmä vaatii sitä siis, että kaikkien on hallittava kieli, jotta he kaikki tavallansa voivat palvella. No, en mä voi sitten välttää sitä, että mä kerron näitä suuntautumisvaihtoehtoja. Keski-Pohjanmaa oli ongelma näiden suuntautumisvaihtoehtojen, kun puhuttiin näistä. Nyt puhutaan siis tämmöisestä yleisölle tiedoksi, niin ELY-keskus ja TE-keskus, tämmöisestä väliportaahallinnon suuntautumisesta, johon kytkeytyy myös kielikysymys. Sä voisit sen niin kuin lyhyesti kertoa. Ja Keski-Pohjanmaalla tilanne oli se, että kun meillä on valtuustossa ruotsinkielinen ryhmä, niin Kokkolan asia ajettiin niin, että ruotsalaiset, kokoomus oli myös niin sitä mieltä, että mennään Vaasan suuntaan, niin ruotsinkielisen suuntaan. Mä olen henkilökohtaisesti samaa mieltä, olen vieläkin, koska se oli vuorovaikutusasiat, oli hoidettu näin. Mutta sitten toiset ryhmät vetivät sitä Oulun suuntaan. Ja se oli ongelma. Valtioneuvosto ei pystynyt sitä ratkaisemaan. Tehtiin sellainen väliaikaisratkaisu, että näitä pohjoisen yliopistokoulutettuja henkilöitä, niille annetaan lisää opetusta hallinnollisessa ruotsinkielessä. No, heitä koulutettiin, niin sen jälkeen asia tutkittiin ja todettiin, että eivät he osaa riittävästi ruotsinkieltä, jolloin se ratkaisu sillä perusteella tehtiin etelän suuntaan. Mutta mä olen keskustellut tästä asiasta kasvatustieteen, siis Jyväskylän yliopiston yliopistokeskus on Kokkolassa ja siellä kasvatustieteen Merja Meriläisen kanssa. Ja hän toi tämän asian, että he ovat ihmetelleet sitä, että miten voi olla niin, että korkeasti koulutetut eivät kypsy palvelemaan ruotsinkielisiä. Miten sitten voivat peruskoululaiset, joissa 9. luokalla vaatimus on esimerkiksi puhetaidossa, 9. luokkalan peruskoulussa päättyy, alkeellinen puhetaito. Ja hän käytti ilmaisua, se tarkoittaa sitä, että peruskoulun edellytys tai vaatimus on, että he osaavat ja heitä Peter, ja se on siinä. Samuli on pyytänyt kommenttipuheenvuoron, niin on hyvä. Joo, siis musta se oikeastaan jo perheen isänäkin hirveän keskeiseltä kuulosti se, että saavatko suomenkieliset ja ruotsinkieliset lapset leikkiä yhdessä koulupäivän aikana. Meidän perhe on täysin suomenkielinen. Jos me asuttaisiin kaksikielisessä kunnassa, mä toivoisin, että mulla olisi mahdollisuus laittaa lapseni sellaiseen kouluun, jossa on yhdessä mahdollisimman monenkielisiä lapsia, siis suomenkielisiä ja ruotsinkielisiä, jossa lapsi voisi luontavasti oppia ruotsin kielen
ihan pienestä pitäen. Mä olisin siinä mielessä ehdottomasti pakkoruotsin kannattaja, että mä haluaisin pakottaa lapseni opettelemaan englannin, ruotsia ja monta muutakin kieltä. Me ei ehkä tarvita sitä järjestelmässä, mutta jos mulla olisi mahdollisuus tukea omien lasteni kielen oppimista kielikylpyjen kautta, niin se tuntuisi meidän perheelle paljon luontevammalta ratkaisulta. Mä oon itse ehkä sitä kaikkein tyypillisintä peruskoulun ja lukion käynyttä 70-luvulla syntynyttä porukkaa. Mulla ruotsin kielen opettaminen aloitettiin minulla 7. luokalla. Mä oon kirjoittanut ruotsin ja työskennellyt ensin 4-5 vuotta organisaatiossa, jonka pääkonttori oli Gotlannissa Visbyssä. Ja sen jälkeen ruotsinkielisessä suomiruotsalaisen suun omistamassa yrityksessä Suomessa. Ja se minun koulussa ja lukiossa oppimani kielitaito ei riittänyt siihen, että olisin voinut luontevasti kuulua porukkaan kahvipöydässä Visbyssä. Työasiat me saatiin hoidettua hyvin englanniksi, mutta sitten kun töiden jälkeen istuttiin alas, niin mun kielitaitoni ei riittänytkään siihen, että olisin kuulunut porukkaan. Joten jos mulla olisi mahdollisuus tukea omille lapsille, niin sitä vaihtoehtoa, että he oppisivat sellaista käytännön keskustelemisen, vitsien kertomisen, leikkimisen ruotsin kieltä jo ihan pienestä pitää, niin he varmasti hyötyy siitä paljon enemmän kuin tästä nykyjärjestelmästä. Täysin riippumatta sitten siitä, että kirjoittavatko he ylioppilaskirjoituksessa ruotsin kielen.